Haluatko olla oman kaukosäätimesi herra? Kasvision tarjoaa mahdollisuuden räätälöidä juuri makusi mukaisen televisiokanavapaketin, jolloin et maksa turhasta. Me ylläpidämme kaapeliverkkoa koko Kaskisten kunnan alueella ja tarjoamme kohtuuhintaisia palveluja niin yksityisille asiakkaille kuin taloyhtiöille. Kanavatarjonnastamme riittää valittavaa niin elokuvan ja urheilun ystäville kuin Ruotsissa pyörivistä kanavista kiinnostuneille. Lisäksi tarjoamme paikallislähetyksiä omalta kuutoskanavaltamme. Seuraa vaikkapa